Niin. Morjes, morjes. Hei, niin nyt ollaan täällä Pleunassa. Ui, se on meikäläisen synttärit. Saakeli, sain hienoja lahjoja tässä. Ollaan porukalla tultu tänne katsomaan. Mutta se illan pääjuttu, mitä me ollaan tänään menossa tekemään, me mennään katsoa vittu Rocky 4. Ui, Director's Cut, mikä on nyt tulossa elokuvateatteriin. Eli Sylvester Stallone on näin niinku melkein 40 vuotta myöhemmin tehnyt uuden version tästä. Ja nyt me ollaan täällä Gatsmatsin ja Antti ja kameran. If he dies, he dies. Se on se kuolematon lause, mitä minä olen pitänyt elämän ohjeijana jo 30 vuotta. No mitä se nyt merkitsee? Totta kai se merkitsee sitä, että se oli mun ensimmäisiä elokuvia, mitä mä olin Stallonelta nähnyt. Ja se vain syvensi sen rakkautta kyseistä henkilöä kohtaan. Ja sen sitten niin kuin pienenä poikana totta kai se merkkasi todella paljon, kun näki vielä elokuvateatterissa. Mm. Ja, ja olihan se nyt. Joo, ja Dolph Lundgren. Mm. Tietysti niin kuin äärettömän kova rooli ja sitten kyllähän se niin kuin, ne trash-arvot, siis ei sitä niin kuin voi kieltää, että se on aika semmoinen niin kuin B-elokuvahan. Se on ikuisesti muistut, kun me istuttiin Rubensissa joskus, niin kuin varmasti jotain teitä oli mukana. Ja niin kuin, telkkarissa ei ollut ääniä, mutta niin kuin, katsottiin silti Rocky 4, se tuli siellä pyöri siellä telkkarissa. Ja kun siinä oli koko ajan musiikkikohtia, niin me vaan, ja taas alkoi musiikkikohtia. Täytyy toivoa, että tämä uusi versio on silti pitänyt nämä musiikkikohtaukset. Siis niin mä oon ymmärtänyt, että musiikkikohtaukset on pysynyt samalla. Koska ne on niin, mikä tekee tästä elokuvasta, ja ne samalla myös rikkoo tai koko rakente. Mm. Eihän tässä oikein mitään rakennetta. Siis se on semmoinen kollaasi se koko elokuva. Se on niinku, kyllä niinku just tämä, että missä niinku esitellään sitä, että miten kovia, mutta silti erilaisia tyyppejä. Siis just se, että Ivan Drago on ihan täysin voittamaton tämmöinen kunnon steroidihirviö. Steroidihirviö, yli-ihminen ja vähän semmoinen niinku semmoista natsimeininkiä siinä. Sitten taas Stallone tämmöiseen perinteiseen niinku tyyliin. Työntekoja. Niin, just semmoinen työhevosen niinku horasi. Mutta sitten just tämä taustalla oleva kylmä sota, niin miten se sitten ilmenee tässä kaikessa. Niin. Siis, kyllä mä sanon, että kyllä niinku, siis Rocky 4 on varmaan ehkä eniten 80-lukulainen filmi, mitä tulee mieleen. Tai jos ei ehkä eniten, niin ainakin yksi eniten 80-kasarielokuvista. Siis niinku jos mun pitäisi valita niinku kasarielokuva, niin toi saattaisi hyvinkin olla niinku semmoinen, minkä mä voisin oppikirja esimerkkinä ottaa. Niinku. Joo, ja sitten se on niin hauska silleen, että puolet elokuvasta ollaan niin jenkkilässä ylihehkuudessa maailmassa, missä kaikki on niin kuin vitu hienoa, musiikit soi, kaikki soi. Ja sitten puolet elokuvasta ollaan niin askeettisessa vittu ryssä elämässä, missä ollaan niin korostetaan sitä alle, että Siberian perkeen, perseestä se opettaa, jumalauta, kun sä meet sinne ja se tekee susta vitun kova näin. Ja mä en ole muuten ikinä tajunnut sitä, että jos se menee treenaan Siberia, minkä takia? Siis kun ymmärtääkseni maantieteellisesti Moskova ja Siberia on aika ihan vitun kaukana. Aika siinä on 6000 kilometriä niin kuin matkaa. Ne on aika vitun kaukana. Se on Kalifornia treenaa New Yorkissa olevan matkaa. Niin, ja hei. Minkä takia, siis niinku, onko tämä maailman paras tapa treenata sillä, että sä vedät niinku lumihangessa paulien reillä? Siis jos sä haluat rikkoa paikat, niin se on varmaan. Niin, ja sit siellä on pakkasta varmaan 20 astetta, niin 40. Polttaa keuhkonsa. Joo, mutta siis sen mä toivon niinku, siis tästä uudesta versiosta, että toivottavasti sitä ei ole muutettu, että tää on tää Neuvostoliiton täällä treeni mestassa, niin siellä on tää voimailukristalli on siinä tietokoneessa kiinni, koska se on se mystinen tietokone, se on kristalli, mikä välkkyy siinä. Mikä tää tietokone on? Niin kuin, mitä tää? Joo, ja toivottavasti sitä ei ole lähdetty liikaa niin kuin sliippaamaan ja sillä tekee siitä vähän niin kuin ns. Nykyään tai modernisoimaan jotenkin sitä kerrontaa, vaan että se on jätetty se semmoinen 80-luvun lapsellisuus ja semmoinen niin kuin naivismi, semmoinen hölmöys. Aivan. Mutta hei, pianhan me nähdään se, koska kohta menemme elokuvateatteriin, Alright guys, nyt se on nähty sitten toi paljon puhuttu Rocky 4 Director's Cut. No niin, mitäs te olette mieltä, mistäs lähetään? Aika hämmentävä. Aika hämmentävä olo on kyllä. Mm. Täytyy sanoa, että pidin ihan vitusti. No hei, se on Rocky 4. Joo, ja millä tavalla tähän on tuotu järkeä. Mä en olisi ikinä uskonut, että tästä leffasta saatiin järkevää. Nämä aukot seliteltiin aika hyvin. Mm-hmm. Esimerkiksi Dragon kapina siinä loppuerässä.
seliteltiin aika hyvin, että kun se esimerkiksi lehdistötilaisuudessa, miten sitä alistettiin ja silleen, että se ei saanut sanaa niin suusta. Niin olipa se, joo. Joo. En mä tiedä, mun mielestä se oli ihan yhtä tyhmä pökälle kuin aina ennenkin, että en mä niinku siitä mitään järkeä löytänyt sen enempää kuin aikaisempinakaan vuosina, että ihan niinku semmonen, siis rakastettava sinänsä, mutta vähän semmoinen kehitysvammainen elokuva, se oli niinku semmoinen jälkeenjäänyt. Entäs Gadget? No siis aika samoilla linjoilla, mutta mä tavallaan niinku siinä ennen oli se pieni dokumentti tai haastattelu, synty haastattelu, niin kun se siinä sanoi, että kun nuorena miehenä tekee elokuvaa, niin silloin vähän sinkoillaan paikasta toiseen ja mennään ja tällä. Mutta sitten vanhempana miehenä sitä niinku katsoo elokuvia ja tekee niitä vähän rauhallisemmin. Tässä oli selvästi niinku tuotu sitä rauhallisuutta tähän. Mut yritetty tuoda. Niin, mutta en mä taas ikinä niinku kaivannut tästä elokuvasta. Ja en mä tiedä, onko se oikea tapa tehdä elokuvaa. Tavallaan sillä, että mun mielestä se on hienoa, että nuorena miehenä tehdään elokuvia ja ne on just sen näköisiä. On. Ja, mutta siis hyvä on. Ei tästä niinku huono elokuva. Joo, Mä saan tälle 5 tähteä tälle ihan helposti, mutta vanhemmalla samalla tavalla 5 tähteä ihan helposti. Tää on niinku okei, tässä oli jätetty se robottikohtaus pois sieltä niinku kaikista. Sitä robottikohtausta puhutaan ihan liikaa. Se on ihan täysin triviaali kohtaus koko elokuva. Mutta huomasitte ihan toisen jutun, mitä tässä oli. Tässä oli Brigitte Nielsenin osuuden. Kaikki ihan minimissä. Niin. Siinä ei ollut muuta vittu paskaa. Siinä oli kaikki ainoastaan ne tarpeelliset. Se vilkuili vaan. Joo, niin. Jotain hyvää. No siis se mitä mä nyt ensimmäisenä kiinnitin huomioon. Joo. Uusi kuvasuhde. Joo. 2.35 anamorfinen vitescreen. Ja täytyy sanoa, että tämä oli varmaan restauroitu aika hyvin. Siis kuva näytti aika värikkäältä ja siis sillä oli boostattu kaikkea kyllä tollaan kontrastia. Niin ne. Mutta niin kuin täytyy sanoa, että toi, kun sitä on siirretty niin kuin 2.35 kuvasuhteen. Mun mielestä siinä oli välillä jotenkin niin, semmoisia hassuja rajauksia, ihan liian tiiviitä niin on, niin kuin rajauksia ja niistä niin kuin selkeästi puuttu jotain niistä. Mä en tiedä, onko tämä niin kuin semmoinen niin kuin ihan tietoinen tyylikikka. Niin. Siis sillä tavalla, että tuodaan periaatteessa niin kuin vielä lähemmäs sitä, kun se oli niin kuin tosi niin kuin semmoisia niin kuin dutch-angleja, tiekkoja, tiukkoja silmää. Mä en ole ihan varma, tykkääks mä tästä vai ennen. Kun ja tosi herkällä filmillä kuitenkin. Joo, siis tosi rakeinen välillä kuva. Ja sitten niin kuin siinä oli jossain kohdin, oli siis niin kuin näki niin kuin tietokone käsiteltyä rakeisuutta. Sillä tavalla, että kun Apollo siirsi päätä tällä, niin se rakeisuus siirtyi siinä mukana. Se on vähän niin kuin AI, niin kuin keinoäly jäänyt niin kuin mukana. Niin. Ja sitten seuraava, mikä huomasin, niin siis äänityö. Joo, lopputaistelussa etenkin. Siis niin kuin ääniefektit oli niin kuin, siis tosi top notch ja tosi niin kuin vedetty niin kuin nupit kaakkoon. Ja siis ylipäänsä niin kuin huomaa, että siinä on varmaan niin kuin nämä 2 kehyä, mitä tässä on, niin leikkauspöydällä on tosi paljon niin kuin hiottu näitä. Siis se jotenkin tuntui paljon intensiivisemmältä. Joo, ja se eka otteluhan oli ihan erilainen. Siinähän ekassa alun perin, niin sitä Apollo Creedia ei tyrmätty ekassa erässä ollenkaan, mutta tässähän se lensi sitten sille perseelle ja silleen ja nousi ylös sitten. Sitä ei ollut alun alkaen ollenkaan. Ylipäänsä jotenkin tosi kummallinen tunne katsoa tällaista leffaa, mikä on tosi tuttu, mutta siis kaikki on vähän erilaista. Joo. Ja siis onko tästä vähän niin kuin sellainen, että onko tästä niin kauan kuin mä olen sen kanssa? Ja siis hei, ja tiedätkö, yksi iso miinus, no Apacity, se mainittiin jo robotin, se puuttui kokonaan, mutta se alkukohtaus, missä Neuvostoliiton ja USA nyrki meni. Mä odotin sitä, että kun mua aina, siis mä ihailen sitä, kun ne on suunnitellut se, että ne 2 nyrkkiä, sieltä se Neuvostoliiton nyrkki vähän niin kuin hajoo enemmän, kun ne osuu yhteen ennen kuin ne räjähtää. Niin. Että, niin kuin, kyllä siis, kun ne ottaa Neuvostoliitto ja Amerikka ottaa yhteen, niin Neuvostoliitto kuitenkin kärsii vähän enemmän. Että, se ei voi olla tasapuolinen, mutta sitä ei ollut ollenkaan, mikä oli mun mielestä vähän pettymys kyllä siinä. Joo, ja otettiin muuten nykyisen poliittisen tilanteeseen omasta mielestäni vähän kantaa. Kato, kun siinä alkuperässähän oli se, kun ne nousee se pyro. Tyypit nousee ylös. Joo, ne nousee niin, alkaa taputtaa. Tässä ne lähti menemään ja se oli ihan selvää, että se vitun jätkä joutuu kulasille. Niin. Joka niinku vastasi siitä saatanan valmennuksen. Niin. Sehän ei oikein siihen itsekin sillä niinku hikoilemaan, että ei vittu, se on 15 vuotta ojan kaivuuta edessä. Voi iso tono! Ja Ivan Dragokin varmaan tiesi, että joo, ei tästä hyvä heilu, että se on telotuskumppani. Mutta siis leffa, mikä on niinku täynnä tommosia pieniä muutoksia. Se on niinku erikoinen meininki, mutta se oli ainakin hyvä, että ei ollut kaiottu noihin niinku montaasi kohtaan. Joo, joo. Ai vastoin, niitä oli pidennetty. Joo, niin vielä. Kyllähän on niinku naurattaa se, että tämmöiseen leffaan, mikä on kuitenkin aika maltillisen pituinen, niin siis 90 minuutin hujakoilla, niin siinä on useita
niinku täysmittaisen biisin pituisia niinku monta sekuntia, että ei edes mitään semmoista, niin, että niin. Niinku pari minuuttia kestää. Joo, niinku siis joku biisit alkaa niinku intron alusta. Niin. Biisi alkaa alusta ja sit se on niinku lopussa ja loppufeidikin niinku niin. Siihen vielä, että loppufeidi jatkuu, kun ja sit rockia menee niinku, ajaa autolla. Sit menee just ja just se 5 minuuttia, missä olisi toinen biisi tullut, niin sit alkaa kolmas. Joo, ja siinä on just hauska, kun se menee sitä niinku sitä treeniä tekee sen Siperia. Siinä tulee esiin eka treeni montaa, siis sitten Adrian tulee, ne puhuu pari minuuttia. Heti seuraava tulee vähintään yhtä pitkä treeni montaa. Eikä se mitään, ne on hyviä treeni montaa siis, ja... Joo, eihän tää niinku millään tavalla pitäisi oo siis niinku kunnianosoitus sille kuuluiselle neukkurealismille, mutta kyllä mä niinku jotenkin sitä tätä niinku on aina kattonut, että ei jumalauta, siis tää on niinku tämmöstä fantasiaa nyrkkeilyottelusta, että minkälaista se voi olla, että 15 erää niinku semmosia niinku tappolyöntiä perään, siis semmonen niinku ja suojaamista mitään tietoa mistään ja niinku kaikki vaan verta roiskuu ja ketään ei kiinnosta niinku koko, kaikki penkit on ihan niinku veressä ja kaikkea, siis semmoista just, että se olisi niinku siihen ekaan lyöntiin loppunut koko ottelu, niin sitä jatkuu ja jatkuu ja jatkuu ja veri. Kiinnitin semmoisiin pikkuasioihin huomiota. Esimerkiksi se, kun se Rocky nousi ylös siitä yhdessä kohtaa sitä omasta kulmauksesta, niin siellä oli jenkkilippu, minkä vastaan se nojas, niin kuin mikä oli se niiden kulma. Niin se oli ihan veres. Niin on. Niin mä olin ihan vittua. Niin kuin, että... Mulle tuli siinä mieleen, että niin kuin, tämähän on tyypillinen. Joka Rocky-filmissä on viimeisessä käy, se on se montaasi siitä, että näytetään ne erät menee tällään. Niin oli semmoinen parodia siitä, että niin kuin, vaikka apasti menee niin nyrkkeilykirjassa. Niin tulee niin kuin normaali, kun näytetään erät menee, sitten tuli syytäkin. Erä 317. Oli naama ihan siinä oli muuta. Sitten otetaan miakat käsiä. Ei tee moottorissa. Siinä oli tosi paha klaffarivirhe. Siinä oli ne rupes tota niin eka erää ottaa siinä hättyä, eli siellä näkyy taustalla näkyy niinku se erän numero 15. Siinä oli yhdessä kuvassa näkyy taustalla, siellä näkyy niinku valo tota niin taulu, missä oli niinku ilmoitettu, että 15. Ja sit se oli kyllä hauska se, kun se mitä se syntyi siinä kertoi. Joo, että katsokaa siinä, kun alkaa tää kähy siellä, siellä tota niin, siellä tota nyrkkeilykehässä, niin katsokaa tarkkaan siellä taustalla, että siellä ei ole toiminta hyvin. Joo, niin oli, siellä oli kauhean vääntö. Se oli ihan hauska. Huomas kyllä heti. Mutta siis, no siis mä oon siitä, siis ei tässä nyt semmosia muutoksia, että mua niinku ärsyttäisi ihan vitusti, niin. Teeksä? Esimerkiksi helposti olisi voinut tehdä, että okei, me muutetaan CGI, ne muutetaan kaikki nämä neuvostoliput, vaikka niinku Venäjän liput. Niin. Joo. Ei mitään tämmöstä niinku tyhmää, niin. Eikä ollut Jar Jar Binksia, mikä olisi ollut niin. Aika hyvä. Kyllä mä hoidan tämän omaa yllyyn. Ihan, niin. Ihan. Mutta siis mä toivoisin, että sit, kun tästä tulee tää julkaisu, niin siinä on myös alkuperäinen versio mukana, koska sitä ei yritä mikään, mutta mielenkiintoinen oli siis tällainen katsoa. Joo, ja siis sillä täytyy sanoa, että niinku... En tiedä, oliko tälle tilausta niin uudelle versiolle tästä, mutta niin kun, kyllä mä olisin mennyt katsoa sen vanhankin versio, jos tulee elokuvista. Hienoa katsoa elokuvista. Ja siis se vielä pitää sanota, toivottavasti tämä menestyy sen verran, että niin Stallone saa inspiraation tehdä jo Cobrasta. Samanlaista. Me tarvitaan Cobrasta se direktor, missä on nämä leikkaamattomat väkivalta. Niin ja vitu Street Hawksista. Ja vitu Street Hawksista. Se kyllä saattaa olla, se on varmaan tuhoutunut. Joo, se voi olla. Tulipalo. Kuitenkin. Enimmäin. Mutta niin kun, hei, mikä siinä, niin kun, jos nää niin tämmösiä tekee, niin... Tää oli ihan virkistävä lisä tähän niin. Nykyajan elokuvatrendiin. Kyllä tää laatuleffakerho kyllä katsoo. Kyllä, kyllä. Helposti. 5 tähteä tulee multa. Hyvää syntymäpäivää. Kiitos. Hyvää Twitteriä vielä. Kiitos. Moi. Moro. Moikka. Moi.